Muista 1-2 metrin turvavälit niin katsomossa kuin muillakin alueilla. Täällä näkyy jo nyt, että ihmiset on hyvällä tuulella, ne on iloisia ja onnellisia. Tää on hieno homma! No niin! Maalinteko, maalinteko! No kyllä koronavirus ja toinen aalto huolestuttaa tosi paljon. Anything can happen in football, and but the relationships we've built is honestly for a lifetime. Niin, se oli omalla urallaan ylivoimaisesti raskaan kausi. Ihan ylivoimaisesti. Vaikka tässä putoaminen tulisi, niin Rops seurana edelleen on 70 vuotta ollut ja se on vielä seuraavakin 70 vuotta.